Jussi ko Niemelä oli eilen vieraana täällä. Se video löytyy tuolta videoista, edellin tätä edeltävä video. Ja tosi usein, oikeastaan aina, käy niin, että kun vieras on täällä kylässä ja me lopetetaan tämä nauhoitus, niin tähän jäädään juttelemaan niitä näitä. Ja nousee jotain sellaisia pointteja, joita olisi ehkä halunnut saada nauhalle. Ja sitten vielä käy niin, että kun aikaa kuluu eteenpäin, päivä kaksi, niin omassa mielessä lähtee kelat pyörimään. Joten nyt täytyy tehdä ikään kuin jatkokommentti tuohon Jussi Niemelän videoon. Ja mehän puhuttiin Jussin kanssa siinä videon loppupuolella determinismista ja vapaasta tahdosta. Ja tämä on siis asia, joka on... Tämä ei ole mikään uusi juttu, tämä on tajuttu jo ajat päivät sitten, mutta, mutta sain videoon, tuohon videoon sain yhden kommentin liittyen kvanttimekaniikkaan, joka on sotkettu mukaan tähän vapaan, vapaaseen tahtoon. Ja, öö, joudun sen tekemään nyt vähän niin laajentamaan tätä vapaa-tahto-kommenttiosiota. Eli ihmisen vapaa-tahto sillä tavoin kuin yleensä se ymmärretään, eli että meillä on ikään kuin täysin vapaus päättää siitä, mitä me tehdään. No, mä perotan pikkusen vielä. Eli tämä vapaan tahdon ongelma kumpuaa viime kädessä tämmöisestä dualistisesta ajattelusta, eli siitä ajattelusta, että meillä olisi mieli, joka toimii täällä pään sisällä, ja sitten meillä on erikseen ruumis, jota, jota mieli ohjailee. Ja sitten mielen avulla me voidaan ikään kuin päättää, minä toimia, päätän, mihin tätä ruumistani täällä ohjailen, tai kehoa, niin ehkä mieluummin puhun kehosta, koska en ihan vielä ole ruumis. Äh, Okei. Okay. Ja tämä mieli-keho-ongelma, dualismi, on virheellinen oppi. Se on ollut tosi pitkän aikaa historiassa. Sää lähtee Descartesista, eli ajattelen siis olen ajatuksesta, että on mieli ja ne voidaan erottaa toisistaan. Mutta tämä ongelma, mikä tästä mieliruumiserottelusta seuraa, on juuri se, että olisi mieli, joka ohjaa kehoa. Ja tämä päättely ei voi olla totta sen takia, että jos meillä on mieli, joka ohjaa kehoa, niin me tiedetään nyt aivotutkimuksesta ja kaikesta mitä tiede on ikinä meille opettanut, että kaikki elimistön toiminnot on seurausta aivojen kemioista. Jos me romplataan aivoja tavalla tai toisella, niin silloin alkaa muuttua myös meidän elimistön toiminnot, meidän ajattelu ja kaikki menee vinksi vonksiin. Tämähän voi hyvin, hyvin esimerkiksi äh, lääke, sanotaan huumausaineet, vaikka LSD tai psilosybiini, eli taikasienet, tai sitten alkoholi, unilääkkeet, kaikenlaiset tällaiset kemikaalit, on meille automaattinen osoitus siitä, että kun, kun aivojen toimintoja romplataan, niin samalla muuttuu koko ihmisen toiminto. Sekä tietoisuus, että, että sitten ihan tämmöiset mekaaniset toiminnot, niin käsien liikuttelut, ja jos on riittävän kännissä, alkaa hoiperrella ja niin poispäin. Eli tästä me havaitaan, että ihmisen toimintoon vaikuttaa hänen aivotoimintonsa. Ja nyt jos olisi niin kuin olemassa mieli, joka ohjaa kehoa, joka siis on seurausta aivojen toiminnasta. Se tarkoittaa, että se mieli olisi jossain niin kuin tämän niin kuin aivojen ulkopuolella, joka sitten vaan ohjailee niitä aivokemioita sinne haluamansa suuntaan ja tällä tavoin ohjaa tätä ruumista. Ja Tämä on, tämä on mieletön ajatus. Me ymmärretään, että se on helppo tajuta, että eihän näin tietenkään ole, vaan aivoissa tapahtuu jotain. Ja sitten ihminen toimii sen perusteella, mitä aivoissa tapahtuu. Ja tästä edelleen hyvä esimerkki on nimenomaan päihteet tai, tai lääkkeet tai tällä tavalla. Me nähdään suoraan, että kemikaalit vaikuttaa ihmisen toimintaan. No nyt meillä itsellämmähän ei ole varsinaista pääsyä niihin kemikaaleihin. Et, et, tiedetään, että jos ihmisellä vaikka on serotoniinin takaisinoton yliaktiivisuutta, niin silloin ihminen masentuu. Ja serotoniinin takaisinottajahan on, on, että meillä on kaksi aivosynapsia, ja siinä välitilassa on, tai siinä on ikään kuin ka kahden aivosynapsin välillä on välitila, ja, ja siellä tilassa on serotoniinia. Ja silloin kun siellä on serotoniinia, eli tätä välittäjäainetta, niin hyvän olon viesti pääsee kulkemaan, ja ihmisestä tuntuu kivalta. Ja sitten näistä kahdesta synapsista toinen on syöttäjä, se syöttää serotoniinia tähän välitilaan, toinen on takaisinottaja, se ottaa takaisin serotoniinia sieltä. Ja, ja silloin kun se serotonini otetaan takaisin, niin silloin hyvän olon viesti ei enää kulje. Ja mikäli tämä takaisinottaja toimii liian aktiivisesti, se ottaa sen liian nopeasti se serotonin pois, ja silloin hyvän olon viesti ei pääse juuri ollenkaan kulkemaan, ja ihminen masentuu. Ja nyt estämällä tämän takaisinottajan toimintaa, me voidaan pidentää näitä hyvän olon tuntemuksen jaksoja. Eli tässäkin on kysymys siitä, että välittäjäaine, joka on siellä synapsien välissä, mahdollistaa hyvän olon tunteen tai sitten estää sen hyvän olon tunteen. Emme me itse. Me itse. Emme ole mitenkään vastuussa siitä, vaan mitä aivoissa tapahtuu, me, se heijastuu siihen, mitä sitten me täällä tehdään. Okei, ja koska meillä ei ole pääsyä tänne aivoihin niin kuin muuttelemaan näitä aivokemioita tuosta noin, vaan. Eikä me, emmekä me ole mitään muuta kuin aivojemme tuotos, niin sitä seuraa ajatus silloin, että aivot tekee, mitä tekee. Ja ei, ei, mistä me tiedetään, mitä siellä seuraavaksi tapahtuu. Enhän mä päätä edes seuraavaa sanaa. Mä en voi päättää, mitä mä ajattelen seuraavaksi. Kaikki nousee sieltä aivokemioista, eikä minulla suoraan, minulla jollakin, minulla ole vaikutusta siihen. Ja tästä seuraa siis ajatus, että ihmisellä ei ole vapaata tahtoa. Siinä mielessä vapaata kuin vapaa yleensä ymmärretään. Nyt sitten vastauksena tähän, koska tämä tuntuu ilmeisen jotenkin ikävältä monista ihmisistä tämä ajatus, niin on alettu saivarella vapaan tahdon merkityksellä. Eli, eli muutetaan sitä merkitystä, joka yleensä annetaan vapaalle tahdolle, muutetaan se toisenlaiseksi, niin okei, sitten me voidaan sanoa, että meillä on vapaa tahto. Mutta siinä merkityksessä, missä vapaa tahto yleisesti ymmärretään, jos mennään kysymään tuolta ihmisiltä, tuhannelta ihmiseltä, niin suurin osa sanoo, että se on sitä, että meillä on mieli, joka ohjailee tätä meidän kehoa vapaasti, mihin mieli ikinä haluaa. Nyt David Chalmers on äh, mielenfilosofi, joka on esittänyt tällaisen erittäin hyvän ongelman, äh, joka on zombieongelma. ongelma. Se kysymys kuuluu, miksi me emme ole zombieita. Eli nyt jos Hyväksytään tämä, mitä äsken sanoin, eli kaikki käyttäytyminen, mielenliikehdinnät, kaikki nousee aivokemioista, aivojen toiminnasta. Niin jos me rakennettaisiin yksi yhteen täsmälleen robotti, joka, joka niin kuin on minun aivojeni täydellinen klooni, niin silloin kaiken järjen mukaan tämän, tällä robo, tämän robotin pitäisi toimia täsmälleen niin kuin minä. Kaik kaikki ne puheeneen, ajatuksineen ja niin poispäin, mutta olisiko tämä robotti tietoinen? Se on se kysymys nyt siinä, onko tämä robotti tietoinen, kun hänelle tai sille koodataan täsmälleen samat aivot kuin mulle? Tietysti voi olenko, olenko minä edes tietoinen ja jos en ole, niin ei ole robottikaan, mutta se ongelma on se, että ihminen voi toimia, niin kuin ihminen toimii, tietoisuutta ei tarvita. Aivan hyvin voisi olla niin, että kaikki se, mitä täällä tapahtuu, tapahtuu kenenkään tiedostamatta. Koska mehän tiedetään, niin jos ajatellaan, ajatellaan simpanssia. Simpanssi ilmi selvästi toimii omassa maailman, oman niin kuin, maailmankuvansa mukaisesti loogisesti. Se, se, syö, se lisääntyy, sillä on kaikenlaisia rituaaleja ja se kaikilla tavoilla vaikuttaa tietävän, mitä se tekee. Se on tietoinen olento jossain mielessä. Mutta jos me ajatellaan, että simpanssi ei ole tietoinen, niin me, me joudutaan sanomaan, että okei, simpan, et, et, että niin elävä olento voi toimia, kuin se olisi tietoinen, olematta tietoinen. Jos, jos, me hyvä, jos sanotaan, että okei, no simpanssi on tietoinen, me voidaan mennä evoluutiohistoriassa taaksepäin. Me mennään sen verran alkeelliseen olioon, että me, niin kuin kaikki on sitä mieltä, että no, tämä ei ainakaan siili. Siili ei ainakaan ole tietoinen, mutta silti siili toimii aivan johdonmukaisesti koko ajan elämässään, lisääntyy, elää, juuri niin kuin ihmisetkin tekevät. Eli me havaitaan, että tälle, tällaiselle toiminnalle ei tarvita tietoisuutta. Ja nyt kysymys kuuluu, miksi ihmisillä on tietoisuus, mihin sitä tarvitaan, koska aivan yhtä hyvin me voitaisiin olla zombeja ja elellä täällä tätä elämämme eteenpäin ilman, että aivot tuottaa meille tietoisuuden siitä, mitä täällä tapahtuu. Ja tästäkin meillä on näyttöä, me tiedetään esimerkiksi unessa olemisesta juuri se, että et aivot, aivothan saa meidät nukkumaan ja aivot saa meidät myös heräämään. Mutta nukkuessamme me edelleen elämme. Aivan hyvin, me voidaan jopa kävellä unissamme ja, ja tehdä paljon asioita, joista me emme ole tietoisia. Ja silti se tapahtuu. Eli aivot voi saada meidät toimimaan täysin järkevästi ja normaalisti ilman, että me ollaan sitä tietoisia. Ja tämä on tämä David Chalmersin kysymys, miksi me emme ole zombieita? Mihin tietoisuutta tarvitaan? Miksi se on ylipäänsä olemassa? Ja yksi hyvä vastaus tähän on, tai hyvä ja hyvä, mutta yksi vastaus on se, että aivojen monimutkaistuessa, kehittyessä, kun ihmisen aivot on monimutkaiset, siellä on paljon erilaisia yhteyksiä aivoalueiden synapsien välillä, niin tietoisuus on ikään kuin sivutuote, joka tulee, tulee vaan jostakin käsittämättömästä syystä, kun, kun aivoyhteyksien määrä kasvaa. Ja kun, jos on näin, että tietoisuus nousee sieltä jostakin, kun aivoyhteyksien määrä kasvaa, niin yhtä hyvin voi olla, että se tietoisuus syöttää meille ihan mitä hyvänsä hevon Mistä me se tiedetään, koska ei meillä ole mitään pääsyä katsomaan, mitä täällä ihan oikeasti tapahtuu. Me, me vaan tiedetään, mitä aivot meille syöttää. Tämä on siis vapaan tahdon ongelma. Nyt, nyt niin kuin yksi vastaava, joka tähän vapaaseen tahtoon annetaan, on, on kvanttimekaniikassa havaittu öö, Aito sattuma. Eli deterministisessa maailmassa vallitsee syyn ja seurauksen suhde. Eli kun miljardipalloa löydään yhteen suuntaan, se osuu toiseen, niin deterministisesti, vääjäämättä, se toinen miljardipallo menee sinne, minne fysiikan lait sitä määrää menemään. Se ei voi päättää mennä jonnekin muualle ja kumota fysiikan lakeja. Ja nyt kun maailmankaikkeudessa vallitsee tämä syyn ja seurauksen laki, ja sitten palataan ajassa alkurehdyksen hetkeen saakka, niin silloin on sysätty liikkeelle syyneseurauksen päättymätön ketju, joka voi edetä vain yhdellä tavalla, juuri niin kuin Villeripallon tapauksessa tapahtuu. Ja koska tässä ketjussa on osallisena koko maailman kaikkeus, koko maapallon syntyminen, elämän syntyminen maapallolle ja niin edelleen ja niin edelleen, niin väite on, että kaikki on deterministista. Tämä kaikki on, voi mennä vain yhdellä tavalla – Joskaan me emme tiedä, mikä se, mikä se tapa on, mutta se kuitenkin voi mennä vain yhdellä tavalla. Ja tälle determinismin, tälle ajatukselle vasta väitteeksi annetaan kvanttimekaniikassa havaittu aito sattuma. Ja tästä sain siis kommentin tuonne edellisen videon kommenttikenttään, miksi otan tämän nyt esille. Eli kvanttimekaniikassa on havaittu, että on siinä mielessä aitoa sattumaa, että vaikka annetaan täsmälleen samat alkuehdot, niin Kokeen lopputulos vaihtelee sattumanvaraisesti. Se itse asiassa liittyy siihen, että havainnoidaanko tätä kokeen lopputulosta vai ei. Tämä on hirveän monimutkaista ja en väitä ymmärtämään kvanttimekaniikkaa, mutta sen tiedän, että siinä missä normaalissa täällä niin kuin isojen kappaleiden maailmassa, jos me annetaan aina täsmälleen samat alkuehdot, niin me päädytään aina täsmälleen samaan lopputulokseen. Mutta kvanttimekaniikassa näin ei ole, vaan on niin sanottu aaltofunktio, todennäköisyys tälle lopputulokselle, ja se, se, noudattaa tätä aaltofunktion jakaumaa tämä lopputulos. Eli todennäköisin lopputulos tulee kaikkein useimmin. Vähän vähemmän todennäköinen lopputulos tulee silloin tällöin, ja, ja hyvin harvinaiset lopputulokset tulee hirvittävän harvoin. Ja tästä on tehty johtopäätös, että on olemassa aitoa sattumaa. Maailma ei olekaan deterministinen Ihan siellä kvanttitasolla, kun mennään atomia pienempiin yksiköihin. Ja tämä on totta. Sitä ei kukaan kiistä, ettäkö näin ei olisi, koska siitä on kiistatonta näyttöä fysiikassa. Mutta se ei poista vapaan tahdon ongelmaa, koska vaikka maailmankaikkeudessa olisi tämmöistä sattumaa, minkä juuri kuvailin, että tämä, tämä ettei tiedetä, tiedetä lopputuloksia, niin me ei kuitenkaan itse päätetä siitä. En minä päätä, miten se aaltofunktio romahtaa, vaan se romahtaa niin kuin romahtaa ja se koskee aivoja myös. Että jos aivoissa on aitoa sattumaa, siellä niin kuin olkoon molekyylitasolla tai missä hyvänsä pienemmissä yksiköissä, se ei edelleenkään ole ikään kuin minun hallinnassani. Ja tämä kokemus minuudesta ja siitä, että minä hallitsen kehoani, on se ongelma. Ja se seuraa siitä dualistisesta ajattelusta, että olisi mieli ja ruumis. Näin ei ole. On yksi kokonaisuus, keho, joka toimii autonomisesti. Siihen kehoon kuuluu aivot ja sydän ja verisuonisto ja kaikki muutkin ja se toimii, se keho, se, se liikkuu ja elää ja hölöttää YouTube-videoita ja mitä ikinä ja jostain käsittämättömästä syystä aina silloin tällöin me itse olemme tietoisia siitä, mitä se keho tekee.